Tervetuloa otteluun Puijon Pesis Alavuuden peliviikon lehdistötilaisuuteen. Ottelu hetki sitten päättynyt. Kotijoukkueen voittoon supervuoroparin jälkeen lukemin 2-1. Jaksot 5-1, 1-3 ja 4-3. Paikalla kummastakin joukkueesta pelinjohtajat. Ja aloitellaan lehdistötilaisuuden perkaaminen sieltä vierasjoukkueen puolelta. Toni Juurakko, ensimmäinen piste heti tältä Kuopiosta. Mitkä mietteet ottelusta? No, valtavan huonosti lähti kyllä meidän peli kääntyä, että oli aivan äärettömän jännittynyttä touhua ja sisällä oltiin lampaita ja me saatu silti käytty tätä 9-3 tilannetta, mutta kotiutettiin ihan kovalla prosentilla ja sitten saatiin ulkopelikin aina niin kuin toimimaan välillä ja se riitti tänään yhteen pisteeseen. Vastus oli kyllä aivan erinomainen, mutta olen ihan tyytyväinen tähän yhteen pisteeseen. Enempikin oli otettavissa tuossa. Mutta tää on, mulla on sellainen porukka, että tässä on vaihtuvuutta aika paljon tänään tällä tavalla. Kiitos. Sitten päästetään ääneen kotijoukkueen puolelta. Jaska Huttunen, sinä kollega oli tyytyväinen yhteen pisteeseen. Miten tyytyväinen sinä olet kahteen pisteeseen? Mä olen tyytyväinen voittoon, mä en ehkä kahteen pisteeseen. Voisi sanoa, että peli oli kyllä niin kaksikoinen, että hyvä alku ja sen jälkeen tukehtui kyllä sisäpeliin. Lähdettiin tekemään vähän eri asioita, mitä oli sovittu, ja sitten toinen jakso alku vielä, niin mentiin kyllä se suunnitelma, mikä oli tehty, niin se ei mennyt kyllä sinne päinkään. Sitten se vaan takkusi ja ei tullut niitä avaavia hyviä suorituksia, mutta räpylä nyt ihan ok, että tuossa meillä pelin jännäksi ei nähnyt palloa, ja mutta sehän on tapana, että alle 40 minuutin alle ei näissä peleissä jää, niin pitää oikeasti ruveta keksimään jonkinlaista jäähä alle, koska aika pitkä jää ikinen ilta. Tyytyväinen voittoa. Kiitos. Onko lehdistöllä esittänyt kysymyksiä tuonne pelijohdon suuntaan? No se on vähän joo, niin kuin Jaska sanoi, että vaihtuu vuosi, vaihtuu vähän joukkueita, mutta aina tahtoo tulla näitä kahden pisteen ja melkein kolmen tunnin pelejä. Mikä se sitten on, se henkinen puoli sitten urheilijan, mikä on, että sitä ei tavallaan ihan kestä vetää loppua. No en minä tiedä henkisestä niin paljon uusia kavereita, että se vaan meinaa, että sitten jos ei heti pyörähä varsinkaan tuolla sisällä, niin näyttää olevan semmoinen pieni lamaannus tulee, että uskaltaa laita vaan rohkeammin ja venyttää sitten tietyllä tapaa perään asti, että sitten ne voi ne onnistumiset tulla vaikka siellä. En usko, että se nyt henkinen, että voisi ennemminkin sanoa näin, että aika vähän on pelattu tässä ja uusia kokemuksia ja vähän erilainen vastustaja. Aika vähän kuitenkin tietoa oli, niin sitten kun jumahti, niin sitten ei vaan luotettu yksinkertaisesti mihin perustattaisiin. Löytyykö muuta kysyttävää tämän pelihjelun suuntaan? Mikäli ei, niin minä kiitän, eli siis tulee suusun päättyä. Kiitos. Kiitos.